Tervehdys. Mun nimi on Simo Raikainen. Ja tänään mä ajattelin tehdä sulle positiivisen asenteen harjoituksen. Ja ennen harjoitusta varmista, että olet sellaisessa hyvässä paikassa. Voit istua tuolilla aivan kuin minä tässä. Tai sohvalla tai sängyssä. Sellaisessa paikassa, jossa koet, että voit rentoutua ja kukaan ei häiritse sinua. Ja aloitetaan lyhyt harjoitus sillä, että otetaan pitkä hengitys sisään nenän kautta ja pidätetään hengitystä. Ja annetaan keuhkojen tyhjentyä. Samalla kun keuhkot tyhjenevät, voit antaa itsesi rentoutua, kuvitella mielessäsi, kuinka hartiat rentoutuvat, kasvojen lihakset rentoutuvat. Ja uusi pitkä hengitys sisään ja keuhkot täyteen ilmaa ja pidätetään hengitystä hetken aikaa ja annetaan keuhkojen tyhjentyä. Vapaasti. Ja samalla kun keuhkot tyhjenevät vapaasti, kehosi rentoutuu ja mielesi rentoutuu myös. Ja vielä kerran pitkä hengitys sisään ja pidätys. Ja vapaasti ilma ulos, keuhkot tyhjäksi. Aivan luontevasti. Ja voit sulkea silmäsi, kun sinusta siltä tuntuu. Hengittää vielä muutaman kerran. Pitkä sisään, pidätys ja ulos. Vapaasti, rennosti. Keho rentoutuu, mielesi rentoutuu. Ja siinä kun rentoudut ja kuuntelet minun ääntäni, kuvittele mielessäsi eteesi mittanauha tai viivoitin, jossa vasemmalla näet numeron 0 ja oikealla 10. Asteikko 0-10. Ja tuohon mittanauhalle kuvittele viisari, osoitin. Punainen osoite, joka näyttää numeroa. Ja kuvittele tuohon mittanauhan viereen kytkin, jota voit liikuttaa ylös ja alas. Ja kun kytkin liikkuu ylös, myös samalla tuo osoitin tuossa mittanauhalla alkaa liikkua oikealle suuntaan kohti 10, kohti positiivisempaa asennetta ja mielentilaa. Ja liikuttamalla kytkintä alaspäin vastaavasti tuo piisari liikkuu asteikolla alaspäin vasemmalle päin. Kohti 0 ja kohti negatiivisempaa mielialaa ja asennetta. Nyt kuvittele mielessäsi mikä tahansa numero tuolta asteikolta
ja tuo piisari osoittamaan tuota numeroa. Tuo numero, jonka alitajuntasi sinulle juuri antoi tuolle asteikolle, kuvastaa tämän hetken asennettasi ja mielentilasi asteikolla 0-10. Kokeile nyt seuraavaksi liikuttaa tuota kytkintä alaspäin ja näet, kuinka tuo piisari liikkuu vasemmalle kohti negatiivisempaa mielialaa ja asennetta. Voit tuntea tuon jopa painona kehossasi, kuinka asenteesi muuttuu negatiivisempaan suuntaan. Käännä nyt tuota kytkintä ylöspäin. Ja näet, kuinka piisari liikkuu asteikolla oikealle ja mielialassa asenteessa kohti positiivisempaa suuntaa. Ja voit tuntea tuon positiivisuuden asenteen jopa kihelmöintinä päälailla, keveytenä kehossasi ja mielessäsi, energian lisääntyvän. Kokeile nyt vapaasti liikutella tuota kytkintä ylös ja alas. Ja näet, kuinka tuo viisari liikkuu asteikolla. Tunne, asenne, mieliala myös muuttuu sen mukaan joko positiivisempaan tai negatiivisempaan suuntaan. Kokeile nyt hetki leikkiä tuolla kytkimellä. Ja kun olet hetken aikaa kokeillut, kuinka asennetta voi säätää, jätä tuo viisari ihan mihin tahansa kohtaan tuota asteikkoa. Sellaisen kohtaan, joka tuntuu sinulle juuri tällä hetkellä sopivalta. Ja tällä harjoituksella, tällä mielikuvalla, joka tulee jäämään sinun mieleesi tästä eteenpäin, tulee olemaan vaikutuksia jatkossa siihen, kuinka voit säätää omaa asennettasi positiivisempaan suuntaan, aina kun niin haluat. Ja mitä enemmän tätä käytät, sitä paremmin se toimii. Ihan missä tahansa tilanteessa, aamulla, herätessäsi tai keskellä päivää, jos tarvitset muutosta asenteeseesi tai lisää energiaa tehdä asioita, joita sinun tarvitsee tehdä ja joita haluat tehdä. Ja missä tahansa, milloin tahansa, voit aina myös muistaa tämän harjoituksen ja palata tähän hetkeen uudestaan. Ja on aika virkistyä. Pikkuhiljaa voit virkistäytyä. Hengitä syvään nenän kautta ja samalla kun hengität syvään nenän kautta, niin voit kokea energian tunteen lisääntyvän ja pääseväsi vielä paremmin tuohon äsken valitsemaasi asenne tilaan ja tasoon. Ja syvät hengitykset sisään, ulos auttavat sinua virkistymään. Ja voit avata silmäsi, kun sinusta tuntuu siltä ja verrytellä jäseniäsi. Ja kun avaat silmäsi, huomaat
kuinka olet päässyt virkeämpään ja positiivisempaan, parempaan asennetilaan tämän yksinkertaisen harjoituksen myötä. Kiitos.